Aa, tervetuloa magian maailmaan. Täällä mä teen semmosia temppuja, jotka te tuutte oppimaan. Apunani mulla on täällä Konsta. Terve. Ai niin, ja tietysti Doris. No nyt tehdään muutamia korttiharjoituksia. Ensiksi tulee yhden käden nosto. Tehdään samat kahdella kädellä. Ja nyt miten se toimii. Eli kattokaa tarkasti. Ensiksi ottaa ton alimman puoliskon, nostaa sen etusormella vähän ylemmäs ja laittaa ylimmän alimman paikalle. Tämä juttu pitää harjoitella niin nopeasti, että sen pystyy tehdä 60 kertaa minuutissa. Silloin voi päästä johonkin taikuriseuroihin jäseneksi. Toinen on aika makea sekoitus, joka on perhonen. Se näyttää tältä. Ja vielä nopeammin. Miten se toimii on yksinkertainen? Kattokaa tarkasti. Ensiksi ottaa toisen puoliskon toiseen käteen, tiputtaa molemmista puoliskoista vielä puolet tuohon keskelle, nostaa sen pikkurillillä ylös ja laittaa koko pinkan kasaan. Ja se on perhossekoitus. Seuraavaa temppua varten sä tarvitset ainoastaan 3 pelikorttia. 2 mustaa ja punaisen rouvan. Seuraa tarkasti, minne tämä punainen rouva menee ja klikkaa hiirellä sen kohdalle. Katsotaan, oot sä oikeassa. Eli heitetään nämä kortit tuohon pöydälle. Mikä näistä 3 kortista rouva nyt on? Sä oot oikeassa, se oli keskellä. Ei ollut tämä. Ei ollut tämä. 3 kortin perusheitto on semmoinen peli, mitä pelataan kaikkialla maailman kaduilla. Se on tietysti laiton peli, niin mä ajattelin, että sun olisi hyvä tietää muutama niksi, että sä pärjäisit siinä. Kato tarkkaan. Tarvitset 1 punaisen kortin ja 2 mustaa korttia. Ne on sun käsissä sillä lailla, että vasemmassa kädessä on 2 korttia. Ensiksi tulee musta ja sen jälkeen punainen ja toisessa kädessä on vain 1 musta kortti. Silloin kun nämä kortit heitetään tuohon pöydälle, niin tässä on tämmöinen pieni väli, mikä mahdollistaa sen, että kaikki luulee, että sä oot heittämässä tätä rouvakorttia, niin sä heitetkin sen ylemmällä puolella olevan ton mustan kortin. Näin. Nyt kaikki luulee, että rouva meni tähän nurkkaan, mutta se menikin keskelle. Nyt laitetaan 4 ässää 4 eri kohtaan pakassa. Elikkä laitetaan laittaa ensimmäinen päällimmäinen ässä pakan aivan alle, seuraava pikkusen sen päälle ja 2 muuta vielä täysin eri paikkoihin. Nyt kortit voidaan työntää pakan sisään ja ravistaa pakkaa kerran. Niin ensimmäinen, toinen, 3 ja 4 ässä on hypännyt pakan päälle. Eli tähän tarvitsee 4 ässän lisäksi 4 muuta korttia. Ne voi olla mitä tahansa korttia, koska kukaan ei tule näkemään niitä missään vaiheessa, kun temppuu tehdään. Ne laitetaan tämän alimmaisen ässän kaikista alimmaiseksi. Mutta jos ne peittää näillä muilla ässillä, niin kukaan ei huomaa yhtään mitään. Sen jälkeen ässät voi laittaa 4 eri kohtaan pakkaan. Alle, keskelle, päälle, ihan sama minne kohtiin, koska ne on automaattisesti 4 muuta korttia. 4 ässää pysyy koko ajan pakan päällä. Sen jälkeen pakkaa voi heilauttaa tai sanoa taikasat mitä tahansa, niin 4 ässää ilmestyy katsojen mukaan pakan päälle. No niin, tässä on mun pakka. Tehdään kohta temppu sillä, mutta sitä ennen mulla on tässä ennustuskortti, tämä on yhdestä toisesta pakasta. Otetaan tää tuohon pöydälle, älä katso sitä, älä näytä sitä kellekään, laita käsi siihen päälle. Näin. Hyvä. Niin nyt tehdään temppu tällä pakalla. Sano mikä tahansa numero, vaikka 1 ja 10 välitä ääneen, minkä ikinä haluat. 8. Eli lasketaan 8 korttia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja 8. 8. kortti oli Hertta Vitonen. Mikä kortti sulla on tossa käden alla? Nimittäin aika hämmästys saattaa olla, jos se on... Hertta Vitonen. Kyllä. Tätä temppua varten tarvitaan 2 pelikorttipakkaa. Toiset on vaikka punaisia ja toiset voi olla sinisiä. Sitten otetaan sitä toisesta pakasta vain 1 kortti. Tässä tapauksessa se on toi Hertta Vitonen. Se voidaan antaa jollekin tutulle ja sanoa, että laita se tuohon pöydälle ja pidä kättä siinä päällä niin, ettei kukaan näe yhtään sitä korttia. Ja nyt kun toi on tehty, niin se toisen pakan Hertta Vitonen on valmiiksi täällä pakan alla. Ja sitä ei anneta tietystikään kenenkään huomata. Sitten pyydetään toista sanomaan mikä tahansa numero vaikka 1 ja 10 väliltä. Koska sitten jos sä sanoo isomman kuin 10, niin siinä voi kestää niin kauan, kun kortteja ladataan siihen pöytään. Eli sano mikä tahansa numero vaikka uudelleen. Sanotaanpa nyt vaikka 6.
Eli nyt kun tätä korttia otetaan, niin jos työnnetään tätä alimmaista korttia pikkusen tällä lailla, eli nyt se ei näy kädestä ollenkaan, koska tämä käsi suojaa sitä aika hyvin, mutta se on jo valmiiksi tuolla lailla ulkona. Ja sitten kun näitä kortteja vaan aletaan laskemaan yksitellen, eli 1, 2, 3, 4, 5, ja sitten kun otetaan toi viimeinen, otetaan sen tällä lailla 6. Ja tää on se valittu kortti. Nyt tehdään semmonen korttitemppu, missä sun pitää valita yksi kortti pois tuolta pakasta. Eli ota jostain yksi kortti. Älä näytä sitä korttia mulle, mutta katso se itse ja muista. Voit oikeastaan näyttää tuonne ruutuun asti, että kaikki ihmiset siellä kattoo muistaa sen samalla. Noin. Hyvä. Nyt palata se kortti jonnekin pakkaan. Laitetaan muut kortit päälle ja sekoitetaan kerran näitä pakkaa. Hämmästys, että se olisi sun valitsema kortti olisi nyt pakan päällä. Ei se voi olla. Ei se voi olla. Eli mä näpsäytän ja yksi kortti on hypännyt. Oliko tää sun valitsema? Taikurille on hirveän tärkeää, että jos joku ottaa yhden kortin pois pakasta, niin pystyy hallitsemaan sitä korttia. Eli saada jonnekin tiettyyn paikkaan sen tässä pakassa, vaikka pakan päälle. Eli nyt mä voin opettaa sulle, miten taikurit sen tekee. Jos otat yhden kortin, mistä ikinä haluat, voidaan ottaa se vaikka reilusti, koska nyt me tiedetään, mikä se kortti on, niin vilautetaan sitä tuonne katsojille. Ja se on hertta 10. Ja nyt kun se kortti palautetaan pakkaan, niin nostetaan jostain välistä pakka. Ja pyydetään, että se kortti palautetaan siihen. Ja kun se on siinä, niin katsojat luulee, että tämä pakka menee tällä lailla tuohon toisen päälle. Mutta se ei mekkään, vaan siihen sitä ennen laitetaan pikkurilli tuohon pakan väliin. Sitten tätä pakkaa aletaan sekoittamaan. Se näyttää siltä, mutta sitä sekoitetaan sillä lailla, että tämä kortti menee tuohon pakan päälle. Eli tästä nostetaan tuo päällimmäinen puoli pois. Ja käännetään samalla tätä pakkaa ja sekoitetaan noin tuohon päälle. Kaikki muut kortit voi mennä sekaisin, mutta tämä on semmoinen operaatio, että tässä se valittu hertta 10 menee pakan päällimmäiseksi. No niin, nyt tehdään yksi korttitemppu. Eli mä voin laittaa tämän pakan pöydälle ja nostaa tuosta vierestä ihan miten paljon ikinä haluat näitä kortteja tuohon viereen. Eli jostain keskeltä, ihan ylhäältä, alhaalta, mistä ikinä haluat, niin nosta vaan siihen viereen. Tästä. Tosta. Uskotko, että minulla olisi nyt mahdollista tietää, mikä tämä kortti on tai mikä tämä kortti on? No, vako tiironi en usko. Okei, tämä kortti on hertta 9 ja tämä toinen kortti on ruutu 10. Niin kuin mä sanoin. Tässä on tärkeää, ennen kuin sä etit tätä temppua, niin saatat tämän pakan käteen ja katsot, mikä tämä kaikista päällimmäinen kortti on. Nyt se on vaikka hertta S, ja sä annat sen olla tuossa pakan päällä, että kannat itse enää sekoita sitä, älä kannat kenenkään muunkaan sekoittaa. Sitten sä voit mennä jonkun tutun luokse ja laittaa tuon pakan pöytään ja sanoa, että nostapa tuo pakka, mistä ikinä haluat. Nyt sä tiedät valmiiksi jo, että tuo päällimmäinen kortti on hertta S, niin sä voit nostaa ihan mistä ikinä haluat sen. Eli tästä. Noin. Sä valehtelet sille toiselle, sä sanot, hei, tää on hertta S. Ja sä nostat sen, älä näytä sitä kellekään, vaan katso se itse samalla. Nyt sä näet, että tää on ruutu 10. Ja sen jälkeen valehtelet, että tässä on ruutu 10. Ja otat sen hertta S siitä pois. Ja sit kun ne laittaa tällä lailla päällekkäin, näyttää kaikille, niin ne on ne oikeat kortit, mutta kukaan ei huomaa, että se on eri järjestyksessä. Joo. Otappa yksi kortti pois pakasta, mistä ikinä haluat. Tää on vähän piilosta. Hyvä. Älä näytä sitä mulle, kato itse ja näytä kaikille tietokoneen käyttäjille. Onks valmista? On. Työnnä se kortti jonnekin pakan väliin, ihan minne ikinä haluat. Siihen väliin. All right. Nyt ei ole mitään sormiväliä, ei mitään millä sen saisi pois. Mä otan tämän pakan selän taakse, käännän yhden kortin ympäri. Ja nyt jos mä oon käytänyt oikean kortin, se pitäisi näkyä. Ja oliks tämä sun valitsema? Kyllä oli. Kyllä oli. Ennen kuin tätä temppua aletaan esittämään, niin sun pitää kääntää yksi kortti ylös alasin tässä muussa pakassa. Eli siellä on aina yksi kortti käännettynä tolla lailla. Voit pyytää, että joku ottaa yhden kortin pois pakasta. Otappa sieltä yksi kortti, mistä ikinä haluat. Onko tästä? Joo. Ja saman tien, kun se kortti otetaan, niin tämä pakka laitetaan kiinni ja käännetään kerran ympäri. Kukaan ei huomaa sitä, että se kortti pakka käännetään ympäri, koska kaikki keskittyy siihen korttiin, mikä on valittu sieltä. Joo. Eli nyt sä oot ottanut kortin, mä laitan pakan kiinni ja käännän sen kerran ympäri. Nyt sä voit katsoa sitä korttia. Ja näytän vielä kaikille katsojillekin, että tiedetään, missä mennään. Tilanne on nyt se, että täällä on päällimmäinen kortti on kääntynyt ylös alasin tai käännetty ja kaikki muut kortit on väärinpäin. Mutta kukaan ei huomaa sitä, koska tämä on yhtenä pinona. Sen jälkeen voidaan sanoa, että työnnäpä se kortti ihan minne tahansa väliin, mihin ikinä haluat. Ja kun se työnnetään tuonne pakkaan, niin se menee automaattisesti väärinpäin. Nyt kun se menee jonnekin väliin, noin,
sitten tämä pakka voidaan laittaa selän taakse. Sen vuoksi, että tässä saadaan tämä päällimmäinen kortti käännettyä ympäri. Mikä tilanne on silloin, että tässä on toi ainoastaan valittu kortti jossain välissä pakkaa kääntynyt ylös alasin. Ja se oli tässä tapauksessa se ristijätkä. Nyt hävitetään kolikko. Se voi olla kolikko tai mikä tahansa esine, mutta tällä kertaa se on siis kolikko. Katsoppa tarkkaan. Laitetaan toinen käsi tuonne liinan alle ja kolikko tuohon liinaan. Nyt sä voit tunnustella. Laita vaikka oma käsi tuonne liinan alle ja tunnet sä, että se kolikko on vielä siellä. Se ei ole hävinnyt mihinkään. On. Alright. Nyt keskitytään, näpsätään kerran sormia ja kolikko hävisi. Oi. Tähän temppuun taikuri tarvitsee sovitun avustajan ja mun avustajani oli Konsta. Eli tää toimii sillä lailla, voidaan hävittää kolikko, suolasirrotin, ihan mitä tahansa. Eli laitetaan se esine liinan sisälle, jonka jälkeen kuljetaan yleisön joukossa. Ja kaikki saa vähän tunnustella. Kaikki laittaa kädensä tuonne liinan alle ja tunnustelee, että se kolikko on siellä paikalla. Säkin voit nyt tunnustella. Ja heti kun sun oma kaveri tunnustelee, se ottaa sen käteen ja vaan vie oman kätensä pois, mutta sä edelleen säätät kaiken huomioon sitä liinasta. Nyt se kolikko meni jo pois Konstan mukana. Ja ikään kuin voidaan hävittää se esine. Eli ensiksi käydään näyttämässä 3-4, jotka ei ole kertaakaan nähnyt tätä temppua eikä tiedä mitä tapahtuu. Ja sitten mennään semmoiselle sovitulle avustajalle, joka vähän aikaa tunnustelee, ottaa sen esineen pois, jonka jälkeen sun on helppo tehtävä hävittää tyhjästä liinasta ihan mitä tahansa. Tiedätkö mikä tää on? Se on tuo piilajamarja putki. Eli taikasauva. Joo, toisin sanoen. Ja yritetään hävittää tällä kolikko. Mä napsutan 3 kertaa tuohon käteen ja toi kolikko häviää. Hämmästyisitkö siitä? Kyllä mä näen tässä, niin ei se voi hävitä ilman mun näkemistä. Katoppa tarkkaan. 1, 2 ja 3. Hetkinen. Oikeastaan taikasauva jäi tähän niskaan kiinni, mutta tehdään se nyt uudelleen varmasti. Pidetään vähän paikallaan tätä taikasauvaa. Eli 1, 2 ja 3. Kolikkokin hävisi. Tässä on aika tärkeää hämätä katsoja, eli aika tärkeää on muistaa se, mihin sä katot, niin myös katsojat kattoa. Eli aloitetaan sillä lailla, että kun mä lasken 3, petetään toi kolikko nyrkillä. Eli suljetaan vaan käsi nyrkkiin. Ja mä lasken 3, 1, 2. Ja 3. kerralla laitetaan tää taikasauva tonne niskan taakse, tonne paidan kauluksesta sisään. Ja kun käsi tuodaan alas, niin katsojat huomaa, että hoho, yhtäkkiä toi taikasauva on hävinnyt. Sen jälkeen sitten käännetään tuo taikasauva tuonne yleisöä kohti. Ja samaan aikaan, kun sä itse katsot tänne taikasauvaa ja kaikki katsoo sinne, niin tää käsi, missä on toi kolikko, niin se vie sen käden vaan tuonne taskuun ja tiputtaa kolikon sinne, niin käsi on tyhjä. Eli se on vaan semmoinen nopea liike, että jää tonne noin, sitten otetaan toi taikasauva pois, tuo käsi käy tiputtamassa kolikon, ja nyt tää käsi on valmiiksi tyhjä. Mutta sitä ei tarvitse avata ollenkaan, koska katsojat luulee, että se kolikko olisi edelleen siellä. Nyt vaan koputetaan 1, 2 ja 3. Niin kolikko on hävinnyt. Naks. Uskoisitko, että mä saisin tämän kolikon mahtumaan tuonne kyynärpään sisälle? Kyynärpään sisälle? Niin, jokaisella ihmisellä on tuommoinen pehmeä kohta tosta, että jos tuota kolikkoa painaa, niin se uppoutuu tonne. No ei ollut ensimmäinen, ei vielä toiminut kunnolla. Kokeillaan vielä kerran. No, eli kokeillaan laittaa se tuon kyynärpään sisälle ja noin. Ja sinne se meni. Totuushan on se, että ei mikään kolikko mahdu tuonne kyynärpäähän, vaan tämä on taikatemppu. Eli ensiksi otetaan kolikko ja valehdellaan kaikille katsojille, että sä aiot työntää se tuosta pienestä reiästä tuonne kyynärpään sisälle. Sä työnnät ensin kerran ja tahalle epäonnistut. Voit tehdä sen saman vielä uudelleen ja epäonnistut taas. Sen jälkeen sä otat tällä kädellä, missä on tuo kyynärpää esillä, kolikon käteen ja työnnät sen kolikon tänne niskaan tällä lailla sisälle. Sen jälkeen tämä käsi on tyhjä, mutta kaikki katsojat luulee, että se kolikko on edelleen siinä, ja sä voit työntää sen kohti tätä kyynärpäätä ja muka painaa sen kolikon sisälle. Tämä opetus kuulostaa aika yksinkertaiselta, mutta usko pois, niin kaikki tulee huijatuksi tällä. Tämä on yksi tapa taikoa kolikko esille, eli käsi näyttää aivan tyhjältä, mutta se ei olekaan tyhjä, nimittäin kolikko on siellä. Tämä on yksi tapa taikoa kolikko esille, eli käsi näyttää aivan tyhjältä, mutta se ei olekaan tyhjä, nimittäin kolikko on siellä. Ja tämän nimi on Nelson Palming, eli kolikko on tässä peukalon tyvessä piilossa. Ja tavallaan kun kättä pitää oikeassa kulmassa kehen tahansa, ketä temppua katsoo, niin käsi näyttää tyhjältä, se voi näyttää toiseltakin puolelta, mikä edellyttää sitä, että sun pitää silloin pikkusen etusormea tällä lailla taivuttaa samaan aikaan, kun sä käännät ympäri, ettei ihmiset näe, että tämä kolikko on jo tuossa sun kädessä.
Mä yritän harjoitella taikatemppuja mahdollisimman paljon aina joka paikassa, minne mä ikinä menenkin. Ja tää on yksi semmonen hyvä harjoitus, mikä tulee oppia. Eli sä voit olla junassa missä tahansa koulussa tai työpaikalla samaan aikaan, kun lukee jotain, niin voi pyöritellä kolikkoa sormien välissä. Ja tää kehittää hirveästi sorminäppäryyttä. Eli kannattaa harjoitella. Tässä on toinen tapa hävittää rahaa, ja tämän nimi on ranskalainen ote. Se tarkoittaa sitä, että peukalo ja kaikki muut sormet pitää kolikkoa tällä lailla. Se voidaan ottaa toiseen käteen, napputtaa pari kertaa ja puhaltaa. Niin se häviää kokonaan. Temppu kahdella markan rahalla. Voit lyödä kavereiden kanssa vetoa, että saat sen markan rahat tällä lailla pystyssä pysymään. Harjoitellaan sitä muutaman kerran. Ja nyt jos nää ottaa tuohon etusormen ja peukalon välille, niin se on mahdollista saada, mutta tämä ei ole hirveän helppoa. Ja tämä on tämän tempun lähtökohta. On kaksi kolikkoa ja toisen kolikon takana puoliksi ja puoliksi keskisormen takana on tulitikku. Kolikot esitellään yleisölle, mutta varotaan, ettei tulitikkupuoli näy heille. Laitetaan kolikot vastakkain ja samaan aikaan kun kolikot on vastakkain, työnnetään peukalolla tulitikkua eteenpäin, jolloin se menee molempien kolikkojen taakse. Sen jälkeen otetaan keskisormella ja peukalolla kolikoista kiinni, painetaan hiukan vastakkain, jolloin tulitikku tukee niitä sen verran, että ne pysyy vastakkain. Mutta älä vaan näytä tätä toista puolta kellekään. Nyt laita käsi hiirelle ja klikkaa jonkun näistä laseista, missä on eri värisiä helmiä kohdalla. Eli valitsit keltaiset, laitetaan ne syrjään ja jäljelle jää punaiset ja siniset. Sä halusit punaisen, valitse vielä jompikumpi noista. Eli laitetaan siniset pois ja tehdään temppu punaisella ja keltaisella. Nyt sekoitetaan helmet, eli laitetaan keltaiset punaisten sekaan. Ja sekoitetaan helmiä. Sekoitetaan vielä selänkin takana. Ja ihme on tapahtunut. Helmet on omissa mukeissa. Eli sä valitsit keltaisen. Eli sä valitsit sinisen. Nyt sekoitetaan helmet, eli laitetaan keltaiset punaisten sekaan. Ja sekoitetaan helmiä. Sekoitetaan vielä selänkin takana. Ja ihme on tapahtunut. Helmet on omissa mukeissa. Ja nyt laitetaan siniset punaisten sekaan. Ja ravistetaan koko koktailia. Ravistetaan vielä kerran selän takana. Ja nyt ihme on tapahtunut, sillä helmet on omissa laseissa. Tämän tempun selitys, niin kuin monenkin muun tempun, on aika yksinkertainen. Keltaiset on normaaleja, siniset helmet on normaaleja, ainoastaan nämä punaiset on kiinni langassa, joka on taas tuossa lasin pohjassa. Eli se näyttää tältä. Se on vähän niin kuin helminauha, 4 tuommoista eri kokoista helminauhaa. Ja kaikki on tuolla lasin pohjalla, jolloin se näyttää, että kaikki helmet olisi irrallaan tuolla. Nyt tulee itse temppu. Miten saada katsoja valitsemaan just oikein väriset nuo helmet? Se onnistuu tällä lailla. Eli pyydäpä katsoja osoittamaan jotain näistä helmistä sormella. Oletetaan, että tällä kertaa se olisi vaikka punaiset. Voit nostaa punaiset käteen ja sano, että valitse vielä, haluatko sä siniset vai haluatko keltaiset. Ja jos ottaa keltaiset tai siniset, niin voidaan ihan hyvin suorittaa temppu näillä välineillä. Mutta sitten tulee se varsinainen ongelma. Mitä jos ei sanokaan punaista heti alkuun? Siihenkin on aika hyvä ratkaisu. Oletetaan, että se on vaikka keltainen. Niin sanotaan, että hyvä on. Sun toivomuksesta keltainen otetaan pois ja tehdään temppu punaisella ja sinisellä. Ja jos sanoo päinvastoin, osoittaa sinisiä, voit sanoa, että hei, sun toivomuksesta tehdään näin. Otetaan siniset pois ja tehdään temppu keltaisilla ja punaisilla. Sitten kun temppaltaan tekemään, niin valitaan vaan keltaiset punaisten joukkoon ja ravistetaan tätä kunnolla. Ja kun helmet on varmasti mennyt sekaisin, niin sanotaan, että ravistetaan vielä kerran selän takanakin. Nämä lasit voidaan laittaa selän taakse
ravistaa siellä, kääntää koko homma ympäri, jolloin kaikki keltaiset valuu omaan lasinsa ja kaikki punaiset menee omiin laseihin. Ja nyt tehdään kuminauhatemppu. Valkoinen kuminauha laitetaan kahden sormen ympärille, pikkurilli ja nimetön. Nyt jos sormi on puhaltaa, puhalla vaan. Oikeesti sun pitää nyt puhaltaa monitoriin. Kiitoksia, ja ne vaihtaa paikkaa. Tehdään toi sama juttu uudelleen, mutta tehdään se vielä vaikeammaksi. Otetaan vihreä kuminauha ja lukitaan tuo valkoinen näiden kahden sormen väliin. Eli se ei pääse mitenkään näiden sormien välistä pois. Ja jos puhallat uudelleen monitoriin, mä odotan. Kiitoksia. Ja kuminauha hyppää. Katsojat ei saa nähdä, mitä tää peukalo tekee. Eli kun kättä ollaan sulkemassa, peukalo hakee ton kuminauhan ja pujottaa kaikkeen neljän sormen läpi. Nyt katsojat näkee, että tässä kuminauha olisi vain näiden kahden pienemmän sormen välissä, mutta se on jo samanaikaisesti kaikkien sormiin mennyt. Nyt jos sormet avataan tällä lailla, niin kuminauha hyppää automaattisesti ilman, että sun tarvitsee tehdä yhtään mitään. Nopeasti ne saattaa täältä tehdä vielä kerran nopeasti. Eli jos siihen puhaltaa, niin se vaihtaa sormia. Sitten on vielä yksi temppu, ja siihen tarvitsee tämän vihreän kuminauhan. Eli sanotte katsojille, että mukaan lukitsette tuon valkoisen kuminauhan niin, että se ei pääse liikkumaan näistä sormista mihinkään. Se pitää paikkansa, että se ei pääse liikkumaan sormista mihinkään, mutta siitä huolimatta se pystyy liikkumaan sormesta toiseen. Se ei lähde kokonaan pois, mutta se voi mennä toisten sormien väliin, ja tuo kuminauha ei estä sitä ollenkaan. Teette aivan samalla lailla, otatte peukalla tuon valkoisen kuminauhan ja puhallatte, niin kuminauha vaihtaa sormia. No niin, Konsta, nyt tehdään maailman nopein solmu. Eli otat tuolla lailla narusta kiinni ja sitten pienellä ranteen liikkeellä saat siihen solmuun ilmestymään. Ihan hyvä. Ja nyt selitys tuohon temppuun on semmonen. Eli sä pidät narua tällä lailla, mutta kukaan ei näe, että sä oot sitä ennen tehnyt tuohon käden sisään tämmöisen solmun. Että sä peität vaan sen kädellä. Sitten sä menet kaikkien kavereiden luokse ja sanot, valehtelet kaikille, että mä pystyn tehdä pienellä ranneliikkeellä tommosen solmun tuohon naruun. Mutta sä et teekään solmua ranneliikkeellä, vaan sä heität ton narun ilmaan. Ja sitten kun tää alaosa tulee, niin sä nappaat sen tuohon peukalan etusormen väliin ja annat tämän solmun putoa tuosta kädestä tuohon maahan. Eli kun se tekee tosi nopeasti, niin just noin. No niin. Niin se näyttää, että siihen on tullut solmu. No muuten kauan sä oot tehnyt näitä huijauksia ja solmuja ja muutenkin temppuja? Mä oon 10 vuotta tehnyt, sille ainakin harjoitellut. 10-12 vuotta ja mä oon ollut 5 vuotta ammattitaikuri, että kyllä siinä riittää aika. Joo. Ja nyt tehdään narutemppu. Tähän tarvitsee tietysti ison narun, pienen narun ja vielä keskikokoisen narun. Otetaan kaikkien näiden kolmen narusta päistä kiinni, eli täällä oli isoin, keskikokoinen ja pienin, ja nyt alkaa tapahtumaan ihmeitä. Huomaatteko te? Eli kolmesta eri mittaisesta narusta tuli 1, 2 ja 3 yhtä pitkää. Jatketaan vielä temppua. Solmitaan näiden yhtä pitkien narujen päät kiinni toisiinsa, eli ensimmäisellä ja toisella solmulla. Solmitaan vielä nämä toisetkin narut kiinni toisiinsa. Ja nyt jos kääritään tämä koko paketti käden ympärille, noin. Ja se tapahtuu taas. Nimittäin narujen pituudet muuttuvat, sillä pienin naru hyppäsi tänne. Ja keskikokoinen ja suuri on kiinni toisissaan. Salaisuus tähän temppuun on seuraavanlainen. Kun esitellään, sanotaan, että tässä on kaikista isoin naru. Ja tietysti on kaikista pienin naru. Nämä laitetaan ristiin tällä lailla. Ja kun narut on ristissä, sanotaan, että on vielä kolmas naru tulossa, ja se on tämä keskikokoinen. Ja samaan aikaan, kun otetaan keskikokoista narua, niin käännetään näiden narujen päät ristiin. Nyt tämä näyttää sillä lailla, että tehdään huomaamattomasti, että tässä menisi pieni naru suoraan alas ja iso menisi suoraan alas. Mutta se ei ole suinkaan niin, niillä narut on tällaisessa ristissä. Eli pienen narun molemmat päät osoittaa kohti kattoa ja iso naru on tuolla lailla koukussa. Mutta se tehdään huomaamattomasti salaa samaan aikaan, kun otetaan tätä keskimmäistä narua tuolta olkapäältä. Nyt voidaan laittaa nämä narut kaikki ristiin ja sanoa, että otetaan isommasta narusta kiinni, keskikokoisesta ja pienestä narusta. Ja kun naruja alkaa vetämään, niin isoin naru taittuu keskeltä kahtia.
Noiden narujen esitteleminen, se on tosi tärkeää. Eli se voidaan tehdä seuraavalla tavalla. Kun esitellään sanotaan 1, 2, 3, niin otetaan ensiksi yksi naru ja sitten vaihdetaan vaan naruja. Otetaan tämä yksi naru takaisin toiseen käteen ja otetaan näistä kahdesta päästä kiinni. Samaan aikaan tietysti peitetään tämä pieni solmu tuossa narussa. Eli 1, 2 ja 3. Sen jälkeen laitetaan tämä keskimmäinen naru olkapäille ja solmitaan nämä narut kiinni toisiinsa. Eli tehdään vaan ensiksi yksi solmu ja nyt kukaan ei enää pysty huomata, että onko tässä pieni naru ton ison kanssa rullalla, vai onko nämä oikeasti ton narun kaksi päätä. Ja vielä toinen naru siihen päälle. Nyt solmitaan nämä narut kiinni toisiinsa kahdella solmulla ja näille ei tapahdukaan mitään. Sen jälkeen kääritään tätä narua vaan tuonne käden ympärille ja kun sitä kääritään, samaan aikaan aletaan vetää tästä pienestä narusta kiinni. Vedetään vaan sitä kunnolla, se kulkee tässä nyrkin mukana huomaamattomasti ihan tänne narun päähän asti. Tehdään taikaliikkeet ja katsojen hämmästykseksi narut on jälleen palautunut oikeisiin mittoihinsa. Eli täällä on pieni naru ja keskikonen ja suuri on myös kiinni toisissaan. Ja miten näitä naruja leikataan? Se on yksinkertaista. Otetaan pieni naru ja iso naru ja väännetään sitten näistä tällä lailla kaksi yhtä pitkää narua ja sitten otetaan vain tämä keskikokoinen naru ja mitataan se olemaan täsmälleen yhtä pitkä näiden kahden narun kanssa. Ja nyt temppu, mikä saattaa aiheuttaa pientä riippuvuutta, eli hirttäytymistemppu. Kattokaa tarkasti, älkääkä yrittäkö ennen kuin mä opetan tämän teille. Kattokaa tarkasti, pieni solmu sinne ja mitään ei tapahdu. Ja tämän salaisuus on seuraava. Otetaan tämmöinen iso pätkä narua ja ennen kuin kävellään minnekään lavalle tai ennen kuin temppu aletaan esittämään, niin salaa pujotetaan se tänne paidankauluksesta sisälle. Se ei missään vaiheessa saa mennä kaulan ympäri. Eli se on koko ajan tässä sun kaulan etupuolella. Laitetaan sitä vaan tuonne paidan sisälle niin, ettei kukaan huomaa. Näin, näin ja näin. Ja nyt se näyttää tulevan, laitetaan se ihan tuolta ylhäältä asti, niin se näyttää, että se olisi tuonne niskan takaa tämä naru tullut jo, mutta se ei suinkaan ole, nimittäin se kiertää tällä lailla koko ajan sun edestä. Seuraavaksi naruun tehdään solmu. Ihan vaan tuommoinen yksinkertainen solmu. Ja sitten kun aletaan vetämään, vedetään vaikka ensiksi rauhallisesti ja sitten nopeasti, niin ettei kukaan huomaa, että se naru tulee tuolta sun edestä. No niin, Konsta, ootko valmiina temppuun? Aina valmiina. Hyvä. Laita molemmat kädet talolla suoraksi eteen. Vähän niin kuin muhun päin. Noin. Ja laita ne nyrkkiin saman tien. Nyt otetaan vähän tuhkaa tästä pöydältä. Ja laitetaan sitä sun tuonne käden selkämykseen. Nyt jos pyyhitään se kokonaan pois. Joo. Niin se matkustaa tätä kättä pitkin. Tulee täältä toisesta kädestä. Jos sä avaat ton käden, mikä on ollut koko ajan nyrkissä. Kato, mitä siellä on sisällä. Siinä on tuhkaa ilmestynyt. Voidaan no, voi käden nurkkaa. Wow. Haluatko sä oppia se? No, joo. Eli tuo salaisuus on tosi yksinkertainen. Nyt jos sä haluat tehdä tämän tempun jollekin, niin aina vähän ennen kuin sä alat esittää, niin meijä kasta tällä lailla keskisormesta tuhkaa, niin ettei kukaan näe, että sulla on tuossa tuhkaa. Joo. Sitten sä menet jonkun luokse ja sanoit, että laita kädet tällä lailla esiin. Ja sitten kun ne laittaa, laita säkin kädet tällä lailla. Sitten vaikka miten ne laittaisi käden, se ei ikinä ole mitään haittaa, niin sä voit aina korjata sitä asentoa. Sano, että ei kun tuo vähän tänne päin. Ja kun sä oot niistä käsistä kiinni, niin tää sun sormi painautuu tohon käteen. Ai niin. Eli kun sä sanot, siirrä vaikka vähän ylemmäs tai vähän alemmaksi, niin tuhka painautuu automaattisesti tohon käteen. Sitten kun sä sanot, että laita vaikka kädet nyrkkiin, niin kun tuonne laittaa kädet nyrkkiin, niin se ei enää pysty näkemään, että se tuhka on siellä sisällä. Sitten sä voit ottaa vähän toista tuhkaa tähän toiseen käteen, tahalleen pyyhkii sen pois ja sanoa, että sä matkustaa ton toisen kädellä ja pitäneet toiseen käteen. Ja kun sä avaat, niin sinne on ilmestynyt tuhka. Wow. Wow. Nyt tulee hävitystemppu, eli kolikko on pöydällä ja yritetään ensiksi vaikka peittää kolikkoa kädellä. Nimittäin silloin te voisitte luulla, että tämä kolikko menee hihaan tai jonnekin muualle, niin peitetään se lasilla. Ja peitetään tämä koko operaatio vielä tämmöisellä paperilla. Nyt te ette pysty näkemään kolikkoa, mutta oikeasti se on vielä siellä. Mä näytän sen kerran teille. Lasi takas päälle ja ihme tapahtuu. Näin. Eli se oli hävitystemppu, lasi vaan hävisi. Mä puhuin koko ajan hävitystempusta, mutta mä en kertonut mitä mä tuun hävittämään. Kaikki luulet, että se oli tää kolikko, mikä on tossa pöydällä. Eli ensiksi voidaan peittää tuo kolikko kädellä ja sen jälkeen sanotaan, että otetaan jotain vielä parempaa. Laitetaan esimerkiksi lasi. Ja nyt katsojat,
ajattelee, että tätä kolikkoa ei pysty mitenkään saada pois tuota lasin alta. Ja se on oikeastaan aika vaikeaa saadakin sieltä. Seuraavaksi otetaan paperi ja peitetään toi lasi tällä paperilla. Aina kun ton peittää tällä lasi, pitää painaa aika kovaa ton lasin muotoon, sillä vaikka nyt tän ottaa pois ton lasin päältä, niin tämä paperi edelleen säilyttää ton lasin muodon itsessään. Ja sitä aletaan käyttää hyväksi tässä näin. Eli peitetään kolikko lasilla ja otetaan vielä tämmönen paperi siihen päälle. Sen jälkeen näytetään yleisölle, että kolikko on vielä paikoillaan. Nostamalla lasi pois sen päältä ja lasi viedään aivan tänne pöydän reunalle asti ja tiputetaan vaan huoletta syliin. Tällä lailla. Se ei saa pudota maahan, koska se pitää melkoista ääntä ja lasit hajoaa. Mutta vaikka tuo lasi on pudonnut pois tuolta paperin alta, niin se edelleen on säilyttänyt muotonsa. Se pitää tehdä aika nopeasti niin, että kukaan ei kiinnitä mitään huomiota siihen. Eli voit itsekin katsoa tuota kolikkoa, tiputtaa lasin syliin ja tuoda koko homman takas. Nyt voidaan sanoa, että laitetaan toi lasikolikon päälle. Odotetaan hetki, näpsäytetään ja hävinnyhän se on. Mutta kolikko pysyy paikallaan ja lasi on hävinnyt. Ja nyt yritetään saada liina menemään lasin pohjan lävitse. Eli sulotaan liina ensiksi lasin sisälle. Ja sen jälkeen peitetään tämä lasin suuaukko liinalla erilaisella. Ja laitetaan vielä kuminauha tähän ympärille. No niin. Eli nyt on kaiken järjen mukaan mahdotonta yrittää saada tuota liinaa tuolta lasista pois. Tai sitä voi yrittää saada, mutta liekö sen saa. Katsokaa tarkasti. Kopautetaan lasin pohjaan ja näin se käy. Nyt tulee tempun salaisuus. Tähän temppuun tarvitaan silkkiliina, lasi, pala paperia ja kuminauha. Aloitustilanne on seuraava. Laitetaan tämä liina tonne lasin sisälle. Se laitetaan melkein kokonaan, mutta ainoastaan yksi kulma liinasta jätetään lasin ulkopuolelle. Ja tätä yleisö ei saa nähdä. Eli liina laitetaan lasiin ja yksi kulmista jää tällä lailla ulkopuolelle ja lasia pidetään koko ajan niin, ettei katsojat huomaa, että siellä on yksi kulma ulkona. Sen jälkeen laitetaan paperi tähän lasin päälle ja laitetaan kuminauha koko homman ympärille. Nyt katsojat näkee, että liina on lasissa ja siellä on paperi, jonka ympärillä on kuminauha lasin suuaukon kohdalla. Sen jälkeen otetaan liinan kulmasta kiinni niin, ettei katsojat näe sitä. Kopautetaan ensin kerran, toisen kerran ja otetaan kulmasta kiinni ja vaan vedetään, niin liina lähtee pois lasista, jolloin paperi ja kuminauha on edelleen paikoillaan. Tutkipa tota lasia, onko siinä mitään erikoista? Ei taida olla. Ei ole mitään erikoista. Ei kai tässä tarjottimessakaan. Ei. Nyt otetaan toi lasiton tarjottimen päälle ja peitetään se tällä lailla liinalla. Mystinen liina. Mystinen liina. Ja uskoisit, että nyt jos tuohon hirveästi keskittyy, niin tuosta lasista tulee magneettinen. Eli sä otat siitä kiinni, yritetään vaan vetää ylöspäin. Niin sitä ei oikein kunnolla saa. No ei oikein kunnolla saa. Nyt voidaan laittaa, niin se on edelleen paikoillaan. Eikä mitään erikoista tapahtunut. Tätä temppua varten tarvitaan liina, mistä ei näy läpi. Sitten aika pienikokoinen lasi ja tämmönen pieni tarjotin. Se idea on semmoinen, että kun laitetaan tuo lasiton tarjottimen päälle ja peitetään se tällä liinalla. Sitten heti kun se on peitetty niin, ettei kukaan näe mitä sun sormet tekee, niin täältä tarjottimen alta tulee etusormi ja pitää tuosta lasista kiinni. Eli sitä lasia pidetään vaan näillä kahdella sormella kiinni. Sitä ei tarvitse pitää hirveän kovaa, kun ihmiset aina yllättyy, koska ne ei saakaan nostettua tuota lasia tuota liinasta. Laitetaan liina päälle ja heti pyydetään jotain nostamaan, pidetään siitä kiinni ja kun liinataan pois, sitä ennen pitää muistaa työntää tuo etusormi takaisin tuonne tarjottimen alle. Siinä on kaikki, mikä tässä tempussa pitää osata. Ja nyt temppu taikasauvalla. Yleensä taikasauvat on semmoisia mustia, missä on molemmissa päissä semmoiset pienet valkoiset täplät, mutta koska me käytetään mustaa taustaa, niin me ei voida käyttää mustia taikasauvaa. Mutta katsokaa tarkasti, taikasauva leijuu kädessä. Wow! Ja tempun selitys on tietysti yksinkertainen. Kun taikasauvasta ottaa kiinni ja toinen käsi laitetaan pitämään ranteesta kiinni, niin toinen käsi ei pelkästään pidä ranteesta kiinni, vaan myös taikasauvasta. Sillä toisen käden etusormi pitää taikasauvaa kättä vasten. Katsojan kohdissa näyttää tältä ja itse näet sen tällä lailla. Älä pidä kuitenkaan hirveän kauan sitä taikasauvaa tämmöisessä asennossa. Muuten ehkä pystyy laskemaan sun sormista, että sulla onkin kolme sormea sen sijaan, että siellä olisi neljä. Eli vaan nopeasti otat taikasauvan ja annat sitten saman tien tutkittavaksi.
Ja tää on aika pelottava temppu, sillä tähän tarvitsee nuppineulan ja ilmapallon. Sä yleensä tiedät, mitä tapahtuu, mutta nyt jos painaa tän nuppineulan ilmapallon sisään, se menee sinne sisälle ja voidaan ottaa pois. Ja siitä huolimatta tää oli oikea ilmapallo. Eli tähän temppuun tarvitsee ton nuppineulan ja pallon lisäksi myös hiukan teippiä. Otetaan tästä pieni teipin pala ja liimataan se tohon pallon kiinni. Noin. Ja tämän nuppineulan voi työntää tuohon palloon ilman, että tuo pallo kuitenkaan räjähtää. Se alkaa tietysti pienentyä pikkusen, mutta saman tien sä voit ottaa tämän nuppineulan pois ja puhkaista pallon oikeaksi todistaaksesi, että tämä nuppineula on varmasti terävä ja pallo on oikea. Elikkä ensiksi työnnetään nuppineula palloon ja se ei puhkeakaan, vaan se on oikeasti siellä sisällä, jonka jälkeen otetaan nuppineula pois ja hajotetaan pallo. Haluatko banaani? Voihan mä ottaa. Eikö tota aika vaikeeta syödä yleisesti, että pitää purraa ja kaikkea se? Mutta mulla on ratkaisu siihen. Hämmästyisit, jos nyt mä avaisin tän banaani ja se olisi valmiiksi jo pienissä paloissa. Ei se voi olla. On. Kato, mä en ole koskenutkaan tuohon, toi pinta on ehjä ja kaikki. Ja nyt avataan tämä. Ja katoppa. Vedetään se palasiksi. Huomaat, voit ottaa ihan minkä pala ikinä haluat. Voi rähmä. Voi rähmä. Tätä temppua varten tarvitsee banaanin lisäksi tämmöisen neulan. Se voi olla nuppineula tai mikä muu tahansa ohut neula. Ja kun tässä banaanissa on aina valmiina tommosia mustia pieniä pisteitä, niin kukaan ei huomaa, että sinne tulee yksi tai muutama piste ylimääräistä. Eli tämä neula vaan työnnetään jostain tuonne kydien sisälle ja aletaan liikutella sitä edes takas. Ihan päästä päähän ja tuonne pohjaan asti. Ja nyt siitä tulee semmoisia valmiita viipaleita, sitten mennään vähän matkaa eteenpäin, työnnetään se taas sisälle ja liikutellaan pikkusen edes takaisin. Niin tällä lailla kun menee koko banaanin läpi ja vähän liikuttelee, niin sitten kun sen avaa, niin se on valmiiksi paloissa. Karate-temppu luvassa, siihen tarvitsee kynän. Tutki, onko se normaali? On erikoisen hyvä. Erikoisen hyvä. Onko toi seteli erikoisen suuri? 50. Vesileima. Kyllä. Konstan keikkapalkkio tässä. Joo. Joo. Eli täytetään tää keskeltä kahtia. Nyt tehdään karate-temppu, eli pidä sitä mahdollisimman kovaa kiinni noista kynästä. Ihan siitä välistä anna mulle mahdollisimman paljon tilaa tuohon noin. Niin mä yritän lyödä tällä setelillä mahdollisimman kovaa tuohon kynään, niin hämmästyisit, jos se katkeisi. No et sä yllä setelillä saa sitä katkeisi. Katsotaan, kyllä vaan lyö tarpeeksi kovaa. Niin se katkeaa. Ja tämän salaisuus on se, että valehdellaan, että kun tämä sitelin taittaa, niin tähän tulisi hirveän kova voima. Salaisuus on siinä, että kun tämä lyödään nopeasti, kaikki liikkeet pitää olla nopeita, kun tämä käsi hakee ylhäältä ja kun se tulee alas, niin laitetaan etusormi tällä lailla suoraksi eteen, niin se hajottaa tämän kynän. Eli kun tämä tulee ylhäältä, etusormi hajottaa ja menee taas takas käteen. Tämä tuntuu hirveän vaikealta ja vaaralliselta, niin että tämä sattuisi, mutta ei tämä oikeasti tunnu missään. Mä voin nyt tehdä nopeasti, miltä se taas näyttää. Eli otetaan voimaa, pidä kovaa kiinni, ja kun tähän kynään lyö, niin se katkee.